Hei, olen Heidi Kurvinen, media- ja sukupuolihistorian tutkija Turun yliopistosta, ja opiskelijoiden kanssa olen myös käsitellyt sukupuolen moninaisuuden historiaa. Questioning, genderqueer ja muunsukupuolinen ovat transsukupuolisen ohella esimerkkejä sukupuolikokemusta kuvaavista sanoista, joita nykyään käytetään varsin joustavasti omaa sukupuolta pohdittaessa. Ne ovat myös esimerkkejä sanoista, jotka ovat nousseet nimenomaan ihmisten omista kokemuksista. Kun taas historiassa sukupuolinormien ulkopuolelle asettuneita ihmisiä määriteltiin pitkään ulkoapäin. Kaksinapaisen naismiesjaon itselleen vieraaksi kokeneita ihmisiä on ollut aina, ja monissa kulttuureissa sukupuoli on nähty myös moninaisempana. Esimerkiksi Havain ja Tahitin alkuperäiskansoilla on perinteisesti ollut ymmärrys kolmannesta sukupuolesta, mahu, jota edustavilla ihmisillä on hengellinen ja sosiaalinen rooli yhteisössään. Länsimaissa jakoa kyseenalaistaneet ihmiset alkoivat kuitenkin muodostua uhaksi vallitsevalle sukupuolikäsitykselle 1800-luvulla, jolloin kaupungistuminen ja teollinen yhteiskunta toi heidät aiempaa selkeämmin näkyviin omana ryhmänä. Toisaalta pienissä kyläyhteisöissä saattoi löytyä hyväksyntää normea rikkoneille henkilöille, jos he hoitivat roolinsa osana yhteisöä. 1800-luvulla yhteiskunnan lääketieteellistyminen johti tilanteeseen, jossa myös asiantuntijat alkoivat sulkea normin ulkopuolelle ihmisiä määrittelemällä heidät poikkeaviksi. Tuolloin kansainvälisissä seksologisissa ja psykiatrisissa keskusteluissa muotoutuivat ajatukset homo- ja heteroseksuaalisuudesta sekä kahdesta toisilleen vastakkaisesta sukupuolesta. Samanaikaisesti alettiin erotella ihmisiä, jotka poikkesivat sukupuolen kaksijakoisesta normista. Tieteelliset käsitteet, kuten käänteinen sukupuolitunne ja hermafroditismi eli kaksineuvoisuus, levisivät myös Suomeen sekä tiedotusvälineiden uutisoinnin että lääketieteellisten keskustelujen kautta. Lapinlahden mielisairaalan lääkäri Johan Backman määritteli käänteisen sukupuolitunteen, josta hän siis ruotsinkielisenä käytti termiä konträr sexualkänsla vuonna 1882 seuraavasti. Henkilö sisimmässään katsoo kuuluvansa vastakkaiseen sukupuoleen sekä usein käytöksellään ja olemuksellaan ilmaisee tätä vääristynyttä mielenlaatua. Backman ja hänen aikalaisensa eivät vielä erotelleet samaan sukupuoleen kohdistunutta halua ja normeja rikkovaa sukupuolikokemusta selkeästi toisistaan. Käsitteen transvestiitti otti ensimmäisenä käyttöön saksalainen seksologi Magnus Hirschfeld vuonna 1910 julkaistussa kirjassaan Die Transvestiten. Vuonna 1923 hän erotti transsukupuolisuuden siitä erillisenä sukupuolikokemuksena. Menneisyydestä kertovia lähteitä lukiessa emme kuitenkaan pääsääntöisesti löydä nykykäsitettä kuten transsukupuolisuus, vaan sukupuolten moninaisuutta on etsittävä hienovaraisemmista vihjeistä. Lehdissä saatettiin esimerkiksi kertoa naiseksi pukeutuneesta miehestä, kuten sanomalehti Karjalassa vuonna 1917. Eilisessä lehdessämme jo lyhyesti kerroimme, mitenkä joukko venäläisiä sotilaita toissayönä kello 12 aikaan pidätti Torkkelin puistossa erään naiseksi pukeutuneen miehen, tämän seurueessa olleen naisen ja erään avuksi kiiruhtaneen nuorukaisen sekä heitä pahoinpidellen kuljetti heidät päävahtiin. Keskisuomalainen puolestaan julkaisi Suomen tietotoimiston välittämän uutisen Tukholmasta vuonna 1932. Eräänä yönä pidätti poliisi nuoren naiseksi pukeutuneen miehen kiivaan taka-ajon jälkeen. Nuorukainen oli ollut naisen puvussa Broadway-nimisessä yöklubissa toisen miehen seurassa. Hänen kenkänsä puristivat ja sen vuoksi hän kieltäytyi tanssimasta erään näyttelijän kanssa. Syntyi riita ja daami sekä hänen kavalierinsa pakenivat autolla. Mutta näyttelijä ei päästänyt niin vähällä ihailemaansa kaunokaista, vaan hyppäsi erään ystävänsä kanssa toiseen autoon, mihin myöskin ohimennen otettiin poliisi. Syntyi huima taka-ajo pitkin katuja, kunnes taka-ajajat saivat pakolaiset kiinni ja heidät vietiin poliisiasemalle. 1920- ja 30-luvulla ristiinpukeutumisen rinnalle nousi mahdollisuus lääketieteellisiin hoitoihin. Aluksi hormonaaliset ja kirurgiset hoidot olivat kokeellisia, mutta ne alkoivat vähitellen muuttaa käsitystä ja ymmärrystä transsukupuolisuudesta. Samanaikaisesti julkisessa keskustelussa huomio kääntyi lääketieteellisen prosessin läpikäyneisiin ihmisiin, mikä on heijastunut niin suuren yleisön ymmärrykseen sukupuolen moninaisuudesta kuin myöhempään tutkimukseenkin.
Ensimmäinen kansainvälisesti näkyvä transsukupuolinen henkilö oli tanskalainen taiteilija Lili Elbe, joka traagisesti kuoli leikkauksen seurauksena syntyneisiin komplikaatioihin. Elben tarina levisi kansainvälisenä uutisena ja hänestä saatiin lukia myös Suomessa 3 otteeseen vuosina 1931 ja 1932. Aluksi lehdissä kiersi lyhyt uutinen hänen leikkauksestaan, tätä seurasi uutinen tulossa olevasta kirjasta ja lopuksi lukijoille kerrottiin Elben elämäkerran Framand till Kvinde Lili Elbes Bekännelser sisällöstä. Uutiset nojasivat pohjoismaisten lehtien kautta välittyneisiin tietoihin tapauksesta. Vaikka ajan käsitykset sukupuolesta tulivat niissä esiin Elben lääkärin professori Kurt Warnegrossin sanoin, myös Lili Elben omaa ääntä kuullaan esimerkiksi seuraavasti. Jouduin hänen sairaalassaan vaikeiden leikkausten alaiseksi. Mutta kun Einar Wegenerinä olin mennyt sairaalaan, niin nyt sieltä palattuani puhun naisena, joka nimittää itseään rouva Lili Elbeksi. Elben tavoin myös Kristine Jorgensenin sukupuolenkorjausleikkaus saavutti suomalaiset lehdistön kautta. Helsingin Sanomat pohjasi tanskalaistoimittajan kuvaukseen Jorgensenin tapaamisesta vuonna 1952. 20 vuotta sitten muutettiin tunnettu tanskalainen taiteilija Einar Wegener naiseksi. Kirjeenvaihtajanne tapasi Kristiinen kuukausi sitten neidon saapuessa lehden toimitukseen myymään kameraansa. Eikä voinut kuvitella, että tämä viehättävä vaalea neitonen oli muutettu miehestä naiseksi, sillä niin ihastuttava hän oli ja niin syvästi naisellinen. 1950-luvulla sukupuolen moninaisuus alkoi kuitenkin näyttäytyä ilmiönä, joka ei koskettanut yksinomaan ulkomaita. Ensimmäinen kotimainen sukupuolenkorjausleikkaus tehtiin lääninhallituksen päätöksellä pääkaupunkiseudulla 1950-luvun lopulla. Ja 1960-luvulla transsukupuoliset henkilöt tarjosivat sensaatio-lehti Hymylle jatkuvaa artikkeliainesta. Lehti esimerkiksi maksoi erään transnaisen rintojen korjausleikkauksen sekä raportoi siitä sivuillaan. Transsukupuolisuus oli siis jotain sensaatiomaista, normista poikkeavaa ja lehdistö keskittyi ennen kaikkea transnaisten kokemuksiin. Tuohon aikaan myös kirjoitettiin vielä harhaanjohtavasti transseksuaalisuudesta, mikä johtui käännösvirheestä, joka juonsi englanninkieliseen käsitteeseen transseksual. Lääketieteellinen keskustelu määritteli edelleen 1960-luvulla hyvin vahvasti suomalaisten käsitystä transsukupuolisuudesta, ja ero homoseksuaalisuuden ja transsukupuolisuuden välillä pysyi aikalaisille häilyvänä. Omien sanojensa mukaan ensimmäisen sukupuolenkorjausleikkauksen läpikäynyt suomalainen kuvasi sukupuolikokemustaan Hymylehdessä vuonna 1966. Halu pukeutua naiseksi oli ollut voittamaton. Halusin niin ikään käyttää ehostusaineita. 2 sanalla olla nainen. Eikä naisena oloon liittynyt eikä liity minkäänlaisia homoseksuaalisia piirteitä. Haluan olla miehen kanssa niin kuin nainen haluaa, en kuin sairaaloinen mies. 1960-luvun lopulla vähittäin käynnistynyt transaktivismi alkoi kuitenkin nostaa näkyviin myös transhenkilöiden oman ymmärryksen sukupuolestaan, mikä auttoi vähemmistöryhmään kuuluvia ihmisiä löytämään oman yhteisön. Samanaikaisesti alkoi selkiintyä se, että transsukupuolisuus ja homoseksuaalisuus olivat eri asioita. Tämä heijastui myös sukupuolen moninaisuuden kirjoille eri tavoin asemoituneiden ihmisten arkeen. Kastraatiolakia oli voitu soveltaa transsukupuolisiin ihmisiin 1950-luvulta lähtien, mikä mahdollisti sukupuolen lääketieteellisen korjaamisen terveydenhuollon oikeusturvakeskuksen luvalla. Käytännössä luvan saaminen oli kuitenkin vaikeaa ja osa transihmisistä haki hoitoja ulkomailta. Sukupuolen juridinen korjaaminen tuli Suomessa mahdolliseksi vuonna 1988. Ensimmäinen translaki, eli laki transseksuaalin sukupuolen vahvistamisesta, säädettiin kuitenkin vasta vuonna 2002. Sillä tavoiteltiin hoitojen takaamista, mutta lain läpimeno edellytti myöntymistä sterilisaatiovaateeseen. Tästä johtuen ensimmäinen translaki oli vanhentunut jo syntyessään. Mutta sen päivittäminen on vaatinut 20 vuoden mittaisen kamppailun. Samanaikaisesti lääketieteellinen ymmärrys sukupuolen moninaisuudesta on kehittynyt, sillä transvestisuus poistettiin Suomessa tautiluokituksesta vuonna 2011. Kiinnostus sukupuolen moninaisuuden historiaan on 2010-luvulta lähtien voimakkaasti noussut. Osin kyse on laajemmassa yhteiskunnallisessa keskustelussa tapahtuneesta muutoksesta,
jonka seurauksena kysymykset sukupuolen moninaisuuden kokemuksista ovat nousseet uudella tavalla esiin. Voidaankin sanoa, että suomalaisten käsitykset sukupuolesta ovat muuttuneet radikaalisti 2000-luvulla, mikä osittain johtuu siitä, että sosiaalisen median myötä kansainväliset keskustelut ja sukupuolen moninaisuutta kuvaava sanasto ovat aiempaa laajemmin tavoitettavissa. Toki tähän on vaikuttanut myös se, että yhteiskunnan tasa-arvoistumiskehitys on edennyt siihen pisteeseen, jossa sukupuolta ei nähdä enää yksioikoisesti naisten ja miesten välisenä kysymyksenä, vaan laajemminkin ihmisoikeuskysymyksenä, jossa kaikille tulee olla yhtäläiset oikeudet riippumatta esimerkiksi sukupuolikokemuksesta, ihonväristä tai uskonnosta.